Tällä videolla katsotaan, miten asentaa oksa Spikeport ampumatuki Blazer R8 kivääriin. Tässä meillä on esimerkkinä R8 hunttakki, joka on vastaavalla tukilla kuin Blazerin Professional R8 Success ja Ultimate. Eli täällä tukin etupäässä on tommonen pieni erillinen pala, mihin me se oksa asennetaan. Aloitetaan sillä, että irrotetaan tuosta kiväärin tukista raudat ja jatketaan siitä sitten. No, nyt meillä on tukki tässä avonaisena kädessä ja me nähdään tuolta alta, että siellä on 2 ruuvia, millä toi etutukin erillinen pala on kiinni. Ja toi tukin etuosa tosiaan lähtee näillä 2 ruuvilla täältä irti, eli irrotetaan ne, niin saadaan sen jälkeen tuo etuosa sieltä käteen. Ja tuo etupala lähtee siitä irti siten, että otetaan kiinni tukista ja painetaan sitä hieman alaspäin, jolloin saadaan vedettyä tämä koko etukappale täältä irralleen. Ja tähän erillisen tukietuosaan tosiaan asennetaan tuommoinen vakio hiinlenkkinasta, millä saadaan sitten oksa siihen nätisti kiinnitettyä. Ja tänne sopii tänne etuosan sisään just sopivasti tuommoinen M-Lock-mutteri, joka me voidaan tiputtaa sinne paikalleensa. Ja se mutteri asemoituu tonne ihan pohjaan, jolloin se oksan asennuskohta on justiin sopiva. Ja nyt kun toi mutteri on tonne tiputettu tonne pohjalle ja ihan tonne eteen kiinni, niin helpoin tapa tehdä tuo merkintä on porata täältä sisäpuolelta pieni alkumerkki tonne keskelle mutteria. Noin, jolloin me saadaan merkittyä siihen sopivasti se reijän paikka. Niin toi alkureikä tuolta sisäpuolelta ja siten, että saadaan se suoraan. No, nyt meillä on siellä reikä tuossa keskellä ja päästään suurentamaan se oikein kokoiseksi. Ja lopuksi tuosta otetaan purseet pois tuommoisella kartioterällä. Se on paras pyöräyttää käsin, niin se ei mene vahingossa sitten liian syvälle. No, nyt meillä on siinä valmis reikä hiinlenkkinastan asennukselle. Sitten asennetaan siihen vaan paikallisen hiinlenkkinasta. Eli tiputetaan toi M-Lock-mutteri tänne paikalleensa. Pidetään sitä vähän kädellä vastaan ja ruupataan hiinlenkkinasta kiinni siihen paikalleensa. Ja kiristetään sopivaan kireyteen. Näin. Eli nyt meillä on hiinlenkkinasta siinä valmiina, minkä voidaan sitten asentaa oksa kiinni, kun laitetaan tää pala takaisin tuohon aseen etuosaan. Sitten napsautetaan toi erillinen nokkapala kiinni takaisin tänne aseeseen, eli työnnetään se tonne paikallensa. Otetaan tuolta kiinni ja napsautetaan noin. Ja nyt meillä on siinä tuo nokkapala kiinni hiinlenkkinastan kanssa. Eli vaikka tuo hiinlenkkinastan ruuvi oli hieman pitkä, niin se jää kuitenkin näiden ruuvien alapuolelle, eli piippu ei voi missään nimessä ottaa sitten siihen hiinlenkkinastan ruuviin. Asennetaan siihen paikallensa toi oksan spikebody. Tähän soveltuu Spikeboard Hunter-malli, eli toi kapeampi spikeboard. Ja asennus ihan niin kuin normaali hiinalenkkinastaa asennetaan muissakin aseissa. Otetaan tuolta adapterista toi pinni ulos, tiputetaan adapteri siihen hiinalenkkinastan päälle ja työnnetään pinni sieltä hiinalenkkinastan ja adapterin läpi. Sitten tiiviste tuohon väliin ja
oksa kiinni siihen noilla omilla ruuveillansa. Varmistetaan, että se tiiviste jää sinne suhteellisen suoraan. Sitten semmonen kevyt käsikiristys, eli se oksahan ottaa laajalta alueelta kiinni siihen, jotta sitten ei ihan niinku mahdottoman tiukkaan tarvitse vetää. Noin, ja varmistetaan, että se ei liiku siinä mihinkään. Siinä, eli nyt meillä on oksa asennettuna siihen tuki alapuolelle ja saadaan seuraavaksi laittaa siihen raudat kiinni. Sitten laitetaan lopuksi raudat kiinni siihen. Näin, eli siinä meillä on valmiina asennettuna oksa Spikepod Hunter Laser R8 kivääriin. Ja kuten näkyy tuossa, kummaltakin puolelta tulevat piikit tulee sopivasti tässä tukissa tuolla Hunter-versiolla tuolta ulos. Ja ollaan valmiit lähtemään sen kanssa jahtiin. Kiitos kun katsoitte asennusvideon. Se on hyvin yksinkertainen laittaa, mutta muistakaa, että suositus on kuitenkin se, että aina kun tehdään aseeseen jotain muutoksia ja porailuja, niin tehdään se työ sitten ammattitaitoisella asesepällä, jos ollaan siitä asennuksesta itse yhtään epävarma. Ei muuta kuin hyviä tulevia jahteita. Moikka!